Mitä? Mikä? Musta murjaanikin tuli siihen. Rampo täällä. Istuu. Rampo istuu. Rampo istuu. Istu. Leipävaras. Rampo nyt. Mulkku seisoo. Ei. Rampo ei ota. Siis vittu, onks sun saatana sotaanne? Ei! Odottaa. Anna tassu. Anna tassu. Hyvä. Toinen. Toinen tassu. Toinen tassu. Istu. Rampo istuu. Toinen tassu. Noin. Hyvä. Hyvä rampuli. Näin. Homma etenee. Ja täällä etenee jo ihan hienosti. Viskiä lisää. Saatana. Tässä totuus unohdu. Eiköhän tässä näin näkemin 6 tuntia vielä olla hereillä. Tai jotain. Saatana. Juokaa tekin kaljaa. Pääsette rantakuntoon niinku Laslo. 30 kiloa ainakin ylimäärässä on kaikki maassa. Ei mulla taas muuta. Se on moro.